Nyt tää se näyttää jo paremmalta. Joo, mä oon tossa ottanut viime viikkoina vähän enemmän avoimia harjoitteita tossa maalivahtiharjoittelussa. Ei niin paljon tiedä enää etukäteen, että mihin tulee, vaan joutuu oikeesti lukea sitä vetoa. No niin, ja heti tuntuu paremmalta. No kyllä, ja kyllä se oikeesti ehtii lukea sitä vetoa, kun malttaa. Mut sit mä mietin sitä, että jos on enemmän tommosia treenejä, missä joutuu liikkumaan, vaikka pelitilanneharjoitteita joukkueharjoituksissa, niin mitä siinä pitäisi sit ottaa huomioon? No jotta se laukauksen lukeminen voisi onnistua, niin on erittäin tärkeää, että sä olisit just ennen sitä laukausta hyvässä tasapainoisessa asennossa, sulla on hyvä torjuntavalmius, koska se mahdollistaa sen, että sä pystyt näkemään, mihin se pelaaja on laukomassa ennen kuin se laukaus lähtee. Eli varmaan just, että tulee ajoissa vastaan, kun on suoria hyökkäyksiä ja päätypelissä olisi niin kuin peffa alhaalle, ettei vaan horjahda vastaan. Kyllä, ja aina jos mahdollista, niin pysäyttää se oma liike, hakee hyvä tasapainoinen asento ennen sitä torjuntaa, koska kääntäen niin kuin sitten toistepäin, niin jos sä oot huonossa tasapainossa asennossa, sun pää vähän heiluu, sä horjahdat, niin on tosi vaikea nähdä, mitä se pelaaja aikoo tehdä, minne se aikoo laukoa. No mitä sitten pelissä tapahtuu nopeita tilanteita ja näin, niin mistä sitä tietoa löytyy? Jos pelaa vetää, niin mihin mun pitäisi, niin kuin, mikä olisi kaikista tärkeintä, mihin katsoisi? No kyllä se on ehdottomasti se kenttäpelaajan lapa ja sitä, että katse tarkentuu nimenomaan siihen lapaan riittävän ajoissa ennen sitä laukausta, niin sieltä se informaatio löytyy. Eli sitä ei kannata testaa niin kuin futiksen pilkuiset, katsoa vetäjää silmiä, että mihin se katsoo. Se ei välttämättä toimi jääkiekossa.